erittäin mukavaa ja aurinkoista perjantai-päivää kaikille tasapuolisesti. On mahtava keli, pikku pakkanen, aurinko paistaa ja näin päin pois. Ihan videon kärkeen äärimmäisen suuret onnittelut jollekin oli karkasta nytkähtänyt tuplapinkit. Aurinkoisen perjantain testipenkissä pizza italiana. Mikä tuo oli? Jollain taitaa olla vähän kaasuvaivoja. Joo, ja tässähän on kuivattua kinkkua, salaamia, katkarapuja, aurajuustoa, tomaattia ja rukolaa. Täytyy äkkiä tässä tehdä tämä testi tänne, mitään näköjään porukkaa tulossa. Vähän olin skeptinen ton rukolan suhteen, mutta kylläpä toimii. Kyllä. Kylläpä toimii. Kyllä. No niin. Tässä oli taas vaihteeksi Galen erittäin syväluottava ja analyyttinen testi. No. Ei näitä niin vakavasti kannata ottaa näitä meikäläisen testihommeleita. Mut erittäin hyvä pizza kyllä on. Tosissaan vähän mietin tätä rukolla, että näinköhän vorkkii, mutta kylläpä jekittää. Tomaatti, kuivatut kinkut, salaami. Kyllä. On. Toivottavasti. Saitte nyt. No niin. Sieltä nyt sitä porukkaa tuleekin. Hei, minä nyt lopetan. Olin sanomassa, että toivottavasti saitte kiinni tästä minun erittäin monimutkaisesta ja syväluotavasta testistä. Henkeen meni. Pizzaa. No niin, hei. Näihin upeisiin kuvina tunnelmiin. Aini arvosana 4/5. Erittäin hyvä, kyllä. Näihin upeisiin kuvina tunnelmiin. Mukavaa perjantaita, viikonloppua. Ja onnea pimpelipompeleille kaikille. Morjentes. Mun mielestä se on aika hieno juttu. Todella mahtava tuo. Kyllä. Yes. Huge win. Absolutely huge